Mika Sihti. Ja sitten kolmas tuloksella 78, Juho Ehrola, Laukaan pöydältäko. Toinen tänään samasta seurasta tuloksella 77, Pehkonen Anssi. Ja sitten näköjään kotikenttäetu oli aika iso tänä päivänä ja ylivoimainen voittaja tänään kotiseurasta Haavisto Elias. Hyvä. Tulos oli 72 eli paari. Onneksi olkoon, hienosti pelattu. Joo. Joo. Mitä aika tasapainoinen kierros oli, eikö ollut? Oli Iikeliä ja Pöydiä ja Bogia. Joo. Joo. Hyvä, että niinku oli tasasta, että ei ollut mitään semmoista rämpimistä, että oltiin triplabogia tai mitään semmoista. Joo, tasasta lyömistä koko kiekka, eikö niin? Oli upea se 14 gig. Joo, kyllä. Millä sä vedit sen toisen? Kakkoslyönti mulla oli joku 185 metriä oli. Joo. Mä löin rauta nelosen siitä. Rauta nelosella sinne greenin. Joo, ja sit sattui uppoamaan putti sisälle. Mutta ei sekään ihan mikään lyhyt ollut, olihan siinä 10, paljon siinä oli? 10 metriä? 20 aina. Oliko 20 metriä? Joo. Okei. Joo. Sattuu meneen tällä kertaa lisää. Ja no, lyöntipeli ja reikäpeli SM-kisat, että sieltä joo, olisi hyvä ottaa mitali kotiin ja mielellään yksi kultainen ainakin. Semmoiset tavoitteet pitää olla. Hyvä.